Joo, no niin, nyt me esitellään talon taitamassa Stash. Tää on siis servu-video. Niin. Tää on siis aluksi tämmönen Stash. Tuolla on tuollaista. Tää on todennäköjä. Kaikki tyhjiä. Raksakamaa. Rich. Potionit. Vähän tulsei. Armori. Vähän sälää. Vähän tommosta. Sitten vähän lisää laittaa. Sitten viikoksi vähän bukke. Näytä vähän missä on näitä rakennuksia. Tässä tämmönen. Ja no niin, nyt mä kävelen tänne. Ja tässä on tämmönen.